Tervehdys itse kullekin, minä olen Spatio ja... Miten, mistä nyt lähtee taas liikenteeseen? Syysloma on mun osaltani ohitse. Joo, se meni kotikonnuilla ollessani ja tosiaan niin siellä kotikonnuilla on nykyään tiettyjä juttuja, niin. Ei siitä tullut kuvattua ollenkaan materiaalia. Niin, ja sitten se toinen juttu on tosiaan, että kun kotikonnulla on nykyään huonompi kone, niin sillä ei pysty kuvaamaan mitään. Että niin kuin suurin piirtein silleen, kun normaalisti mun Tefe tällä mun koneella kuvaa sillä 100 FPS-voimalla. Tai mä pystyn pelaamaan siis 100 FPS-voimalla. Se riippuu vähän tilanteista. Jossakin tilanteessa paremmin, joskus huonommin, mutta maksimitehoilla. Ja... Niin, tosiaan niin vanhempien kone, niin se hyvällä tuurilla pyörittää 30 FPS:llä, ja se on sitten justi silleen, että se on vielä sen koneen asettamilla ehdoilla. Ja yleensäkin se kannattaa ottaa käyttää niitä, mitä sinne on pistetty sinne standardeiksi. Eli kun justiin saa, no siis Valven peleissä on, kun säätää niitä asetuksia, niin siellä on, kun säätää noita videoasetuksia, niin siellä on suositusasetukset, millä saa käyttää, niin kyllä niitä kannattaa aina käyttää, jos on suinkin mahdollista. Mutta esimerkiksi nyt, kun itsellänikin on Nvidian GTX 560 Titaniumi, niin kyllä mä tiedän, että se, jos semmosella näytöohjaimella voi yhtä hyvin pistää saman tien maksimitehot, mutta vanhempien kone, se on tosiaan niitä halvemmista päistä, niin ei se näytöohjainkaan ole mikään häppönen, mutta onneksi nykyään kun nämä, jotka tekee valmispaketteja, niin ei ainakaan tee sitä vanhaa kurjaa settiä, että ne tekee niitä integroituja näytöohjaimia. Se onkin jo melkoinen urakka sen jälkeen. Se integroitu on integroitu. Sitä ei pysty itse ottamaan. Tai että jos sä haluat sen näytöohjaimen vaihtoon, niin sun pitää vaihtaa vähän muutakin kuin sen näytöohjaimen. Et semmoista. Niin, ja sitten mulla tosiaan synttärit tuli ja meni. Mä en yllättynyt, mä odotin sitä enemmän porukkaa. Perustuen viime vuoteen. Ja se, että kuinka törkeän paljon teitä suppaajia on tullut. Siis se on ollut paljon... teitä on tullut paljon enemmän siihen nähden, mitä voisi verrata esimerkiksi viime vuoteen. Niin. Mä jo ajattelin, että nyt sitä tulee porukkaa, mutta nyt palattiin taas tähän todellisuuteen. Elikkä kyseessä on kuitenkin... joillakin muilla alkaa vasta tällä viikolla se syysloma. Mutta mulla on ainakin ollut silleen, että aina kun mulla on ollut synttärit, niin se on ollut ainakin jompana kumpana... syysloman aikana, jolloin on ollut, muillakin on ollut, niin joko porukalla on ollut muuta tekemistä, niin se, että joko ollaan matkoille lähdetty. Toinen, mikä myös vaikutti, on se, että suuri osa niistä porukoista, jotka oli viime vuonna mun synttäripileissä, niin ne olivat pelaamassa Dota 2. Ja justiin LoL ja Dota, niin ei olekaan, ne ei ole semmosia
semmosia pelejä, että sä voit koska tahansa lähteä muualle. Et jos, tai että jos sulla on muuta asiaa, voit lähteä milloin tahansa. Joo, ei se ole semmoinen, ne ei ole, nuo pelit ei ole semmosia, että sä voit ottaa hatkata. Et niissä on omat säännöstöt siinä. Ja mä vielä kiitän niitä porukoita, jotka ne lahjat antoi. Mun mielestä se on tosi upeita lahjoja. Ja en minä erikseen ala luettelemaan. Ja varsinkaan jälleen kerran. En vaikka mä olisin ollut täällä kämpillä, ja jos mulla olisi ollut tämä parempi kone, niin mä en olisi kuvannut sitä. Koska mä haluan, että ne synttärit on se, niitä läsnäolijoiden omaa hetkeä. Eikä silleen, että aletaan jakamaan sitten, että joo, tämä oli tällaista meininkiä. Että ei, mä haluan, että se on se, että jos se on ollut tosiaankin merkittävä juttu, niin ne saavat sitten pitää se omana muistonaan. Mä otin muutamia screenshotteja, mitä nyt tuli mieleeni, otin siitä sitten. Ja tuolla taustalla näkyy yksi synttärilahjaista, niin mä nyt tossa noin. Elikkä uusi televisio. Mikä siinä? 2 HDMI-johtoa. Tai 2 HDMI-liitäntää on tuossa. Että ihan mielenkiintoiselta vaikuttaa, mutta mitäs tee, kun ei ole muuta kuin tuo televisio. Niin. Ei siinä ole sitten mitään muuta hyödykettä. Joo, sitten mä menen sitten toiseen asiaan. Mä oon nyt höpöttänyt vähän muuta turhaa. Elikkä monet jo tietää tosiaan, että mulla on se kakkosaksontti. Mä edelleenkin sanon, että te hyödytte paljon enemmän siitä, että te käytte suppaamassa sen mun kakkosaksontin, kuin että suppaatte sen mun aksontin, nykyisen aksontin, tai tämän kekkospoikasen, eli mä edelleen suosittelen, kannattaa se Gamers Best Day Club, miten se nyt oli, G-B-D-Club, niin se kannattaa käydä suppaamassa, koska mä tulen tulevaisuudessakin, pyrin siihen, että mä sinne pistän ne mun materiaalit. Että se tekijärikkomus on niin, että se vaikuttaa yllättävän moneen asiaan, jota ei välttämättä suppaajat tajua. Niin en mä viitsi tosiaan sitten. Mutta niinku, joo. Sitten se merkittävä juttu. Elikkä tää nyt, mä toivoisin, että tämä video tultaisi sen katsomaan mahdollisimman paljon. Koska se ei ole pelkästään sen takia, että mitä tekijäoikeusrikkomus on rajoittanut mun channelia. Se ei ole ollut ainoastaan se juttu, että minkä takia mä perustin sen kakkosaksontini. Mulla on ollut koko ajan ollut sellainen suunnitelma, että mä haluun toisen kaverin tekemään niitä videoita sinne Gamers Best Day Clubin puolelle. Kyllä, kuulitte oikein. Niin nyt mä sitten nostan tämän kissan pöydälle. Elikkä mä haluan jonkun toisen tyypin mukaan tekemään videoita Gamers Best Day Clubille. Ja Tässä tullaan tähän mielenkiintoiseen juttuun. Mä en aio ryssiä, että voinen. Siis mä haluun semmosen tyypin, joka aika lailla on samanlainen kuin minä. Elikkä hyvin tunteellinen. Mä oon tosi tunteellinen. Mä en tiedä, miten se on näkynyt videoissani, mutta ainakin mulla on aina on
keitot kuumana. Tai ei nyt ihan keitot kuumana, mutta kyllä fiiliksellä mä meen. Ja mä haluan sanoa, että jos tämä kyseinen henkilö haluaa tulla mun kanssa messiin, niin hän myöskin olisi tällainen, joka sen verran, elikkä kriteerit, samanlainen intohimo ja tunnelmallisuus, mihin samanlainen pyrkimys kuin minulla, HD-kuvanlaatu, jos pystyy kuvaamaan. Ei mitään, ja sitten mä voisin vielä ottaa tähän mukaan, elikkä pelialustalla ei ole sinällänsä mitään merkitystä, mutta mä toivon, että olisi PC. Että hyvänlaatuinen PC. Sillä ei ole väliä, että jos sulla on muuten niinku, että sulla on Xboxit, Pleikkari kolmoset ja vaikka kuinka monta muuta pelialustaa ja sä pystyt kuvaamaan sillä hyvällä kuvanlaadulla, niin sillä niinku millään muulla ei ole merkitystä siinä suhteen. Nyt mä muistin. Tässä se. Mä toivon kuitenkin, että on tasokas tietokone kanssa. Et kato, jos että me voidaan tehdä yhdessäkin niitä videoita. Et se ei tarvitse olla sellaista sooloa, että minä teen omat videot. Ja tää kyseinen henkilö, jos tulee mun kanssa messiin Gamers Best Clubiin, niin hän tekisi omat videot. Mä toivoisin, että mä tehtäis sitten yhteisiä videoita kanssa. Et se ei ole sitten tavallaan sitä, jos kerran pyritään siihen samaan ideaan, mitä se, jos minun vaatimus on, että on samat tavoitteet, muuten niin kuin tunnelmallisesti, ja että se henki on samanlainen, niin mä haluan, että se henki myös kiteytyisi yhteen. Niin silloin kanavastakin tulee sitäkin parempi, koska että se pysyy yhtenäisenä, eikä ole silleen palapelissä, että tämä koostuu tästä ja tämä koostuu tästä. Eli mä en muuta sano. Mä en tiedä, että kiinnostaako ketään tämä juttu. Että joku pitää tätä bullshittina. Niin, ja justi sen verran mun piti vielä tuohon vielä lisätä. Elikkä kun justi tavallaan yhtenäisyyteen, niin mun on pakko myös viitata myös tähän, että mä haluun, että kyseinen kommentaattori on vähintään 17-vuotias. Paitsi jos on pikkusen nuorempi, niin sitten edellytän, että sitten ei ole jonnemaista tai helium ääntä. Että se puhe on se vaikuttava osatekijä. Että mä toivon justiin se puheen puolesta, että se on kunnossa. Että mä niinku en minäkään ole mikään häppönen näköinen. Et mä toivon, että jos puhe onnistuu hyvin, niin en minä muuta vaadi sen osalta. Kyllä nyt alkaa huomaamaan, että kyllä niitä vaatimuksia on alkanut tulemaan, mutta silleen.